tiedä, tekis mieli sanoa, että rumasti, että harmittaa, mutta sanoin, että harmittaa. Peli alkuun hävittiin peli, eli siinä ihan peli alussa ei oltu kovin hyviä. Sen jälkeen saatiin peliä pikkasen kasaa, tietysti ne jäähyt, mitä me saatiin, plus sitten taas, että onnistuttiin, koetetaan tehdä maailmanennätys väärissä vaihdoissa. Meillä on 5 tullut vasta 3 peliin. Se on aika hyvin, että ei pystytä kommunikoimaan sen verran siinä penkillä ja sen verran ollaan unessa. Niistä nyt pitäisi ihan ensimmäisenä, ne on ihan joutavia jäähyjä. Mutta en tiedä, se ennätys voi tulla tietysti sitten tätä kautta. Toinen erä selkeästi parempia, saatiin hyviä tilanteita, hyviä paikkoja luotua useampiakin sinne. Totta kai sitten vastustaja käytti myös omia hetkiä ihan mukavasti siinä hyväkseen. Ja kolmannessa erässä tarjottiin kyllä aika hyvää mahdollisuutta noiden ylivoimien muodossa, niin lyödä sitten se pelitasoihin siinä vaiheessa, mutta sitten tuli tuommoinen lipsahdus tuonne jo sinne keskialueelle ja sitten sinne täytössä vielä ja pääsi sitten takatolpilta tyhjään, niin se oli vähän siinä sen pituinen se, vaikka saatiin kyllä vielä oljenkorsi, saatiin rankkari ja saatiin ylivoimat vielä, tehtiin 1 maalikin siihen, mutta sitten kun jää 2 sekuntia kelloon, niin saisi olla hyvä laukaus sieltä keskialueelta. Harmittaa niin sanotusti vietävästi ja onnittelen tietysti Tepsiä voitosta siinä samalla. Siinä se. Kotijoukkueelta Kai Suikkanen, voitto tietysti nostaa hymyn huulille. Oliko tuo alivoimapelaaminen yksi avain tuohon voittoon? Joo, tietenkin on ensinnäkin positiivinen asia, että nämä lehdistötilaisuudet alkaa 10 minuuttia pelin jälkeen, eikä ala heti, niin tässä säästyy monen tunnin sakoilta tässä hommassa. Mutta me saatiin peli älyttömän hyvä alku. Eka erä oli meiltä hyvä. Sitten toisessa erässä pikkusen taas meinattiin alkaa hävittää sitä omaa peliä ja kiinnosti vaan se hyökkääminen ja puolustaminen ja omilta lähteminen ei niinkään. Sitten tuo kolmas erä nyt tietenkin taas on ihan oma tarinansa. Oltiinko me 9 minuuttia jäähyllä siitä, eli puolet erästä ja 1 rankkarikin vielä vissiin päälle ja kaikkea muuta, mutta kyllä oli loistavaa meidän taistelu alivoimalla sitä eilen. Tuossa kun on mennyt alivoimalla noita maaleja, niin yritettiin eilen vääntää ja kääntää niin ylivoimaa kuin alivoimaa, että saataisiin tuota erikoistilannetta paremmaksi, kun niitä nyt näyttää vaan tulevan niin jumalattomasti tässä sarjassa tänä vuonna. Mutta hyvin kestettiin. Se on tietenkin, että 2 pääsivät tekemään. Tuo toinen tietenkin oli jo kosmeettinen maali, niin kuin kollega sanoi, niin 2 sekuntia ennen loppua, mutta silti molemmat meni meille alivoimalla. Me ei olla päästetty 3 pelissä, 5-5 pelissä, kun 1 maali. Ja se on tietenkin positiivista. Että silloin ei heilu, että erikoistilanteesta ne on tehty kaikki tyhjiin tai sitten kun ollaan oltu alivoimalla. Erittäin tyytyväinen voitosta. Erittäin tyytyväinen. Oli hieno joukkuetaistelu. Me siitä just puhuttiin ennen, että nyt pannaan joukkueen eteen kaikki. Unohtakaa, mitä sulla lukee Möttönen vai Tönkkönen sillä selässä. Unohda se ja pelaa sille Tepsin lokolle. Uhraa roppas. Uhraa saatana kaikki, mitä sulta löytyy. Ja sitä kyllä näkyy tänään. Minusta se oli kuvastavaa se 5 minuuttia, mikä tapettiin sen 3 erään alkuun, niin tapettiin kyllä jumalattoman hyvin. Muutenkin joukkue pelaamista, hienoa taistelua, hienoa yrittämistä. Täytyy hattua nostaa kaikille. Ja tietenkin kirsikkana kakuun päälle, jos viimeksi sanottiin, että jäi kirsikka puuttumaan sitä meidän pelaamisesta, niin kyllä Lassilla oli tänään se kirsikka siihen meidän kakkuun. Loistavaa pelaamista. Miten sä sanoisit teidän aikaisempiin peleihin ne verrattuna tästä pelistä? Aika samanlaisia. Ei mitään. Siis mä oon silleen tyytyväinen, että me kyllä tiedetään mitä me yritetään ja toimitaankin aika hyvin sen mukaan. Tietysti HIFK-pelissä oli se, että me mentiin johtoon, niin sitten menetettiin se johto vähän omiin hölmöilyihin toisessa erässä. Toisessa erässä sitten tuossa kotipelissä pystyttiin pitämään se, mutta niin kuin pitää olla kauttaaltaan tyytyväinen, mutta siihen ei voi olla tyytyväinen, että se ei tuota tarpeeksi pisteitä. Onko muita kysymyksiä? Suikkanen, teidän nuoret puolustajat selvisivät aika hyvin, siis niin on. Kyllä selvisi. Kova vastuu. Kyllä, pakko se on vastuuta antaa ja ne kyllä täytyy myöntää, että täyttivät paikkansa ihan loistavasti. Ei siellä montaa peliä ole heillä liigassa yhteensä, vaikka nyt kaikki pakit yhteenlaskun summa ei ole montaa ottelua. Että helkkari hyvin pärjäsi. Helkkari hyvin. Miten katsoin näin tuon ulosajotilanteen, oliko ihan oikeutettu tuonne? Mä en ole katsonut sitä, niin
videolta vielä, mä en sitä kerkeä niin näkemään, mutta tuota noin, niin näyttihän tuo Hirsovits erittäin pahasti loukkaantumaan, kun seuraavassa vaiheessa oli kentällä. Oikein muuta sitä osaa sanoa. Tuohon pitää sanoa, että kädet osu kyllä sitten ylös, että taklaus oli jäähyarvoinen, mutta se, että... Oliko se viton? Sitä onkin toinen asia sitten taas, että sitä mäkään osaa sanoa. Siitä ollaan Kaitsun kanssa samaa mieltä, että jäähyjä tulee ehkä hieman liikaa, että meinaa tappaa jääkiekkopeli. Kyllä. Se on harmittavaa. Kyllä se on yleisöllekin mukavampi, että tämä pelattaisi 5-5 tätä hommaa, niin kuin se on tietenkin meille valmentajille ja varmasti myös joukkueelle. Enkä sitä sano, että se olisi kenenkään syy, mutta jostain syystä tulee jäähyjä aivan jumalattomasti. Onko se sitten valmentajien vika, niin kuin kaikki muutkin asiat tässä maailmassa Ukraina sodasta lähtien, niin, niin varmaan se on siellä, mutta on siihen varmaan osaksi myös pelaajia ja tuomarettekin vika. Lussi sai tuossa loppukolle yrittää aika paljon ylivoimaa, mutta oli kyllä kääntyksiä vähän teet vastaan, sotkiko se peli ja rytmiin. Niin rikkonaiseksi peli. No ei se varmaan... Sinänsä kääntänyt vastaan, jos olisi tehty maali. Kyllähän siitä olisi noilla minuuteilla maali pitänyt yksinkertaisesti tehdä, niin kuin tässä jo aikaisemmin todettiin. Että kyllä se ylivoimalla se helpompaa se maalinteko on kuitenkin periaatteessa kuin 5-5 pelissä. Käytännössä toinen juttu. Kai sulle nyt sitten Smolanakin se ykkösketju Koskeranna ja Lassi rinnalle ja heti tuli voitto. Niin, niin oliko nyt yksistään heidän ansiota, ei varmaan ollut. Just puhuin tässä meidän joukkueena taistelemisesta, kun et ollut Grenvellä paikalle, niin, kyllä tämä joukkueen voitto oli, ei tämä ollut kenenkään Lässin tai Smolenakin voitto yksistään. Totta kai he oman panoksensa sinne antaa, minkä takia he täällä ovatkin. Mutta kyllä tämä oli joukkueen taisteleminen. Yhtenä miehenä mentiin niin talvisodassa. Jos ei muuta, niin kiitoksia ja jatketaan torstaina ja kaikki muut. Jyrki varmaan ei ole siellä paikalla, mutta kaikki muut toivottavasti on paikalla torstaina. Saatte säkin tulla, jos haluat. Meillä on peli. Sen takia mä en tule. Muuten tulisi kyllä.